Eli meikäläinen vetelee tästä sitten vetelee sitten tästä munat naamariin ja lähtee meikäläinen vetelee tästä munat naamariin ja lähden sitten tähän aamuun katseleen. Eli minkälaisia munia meikäläinen vetelee tässä nyt naamariin. Niin siinä ne on ne munat, mitä meikäläinen vetelee naamariin. Joo, siinä ne on ne munat. Siinä ne meikäläisen munat on, mitä vedetään naamariin. 2 munaa vedetään naamariin ja tällä sitten lähdetään eteenpäin, että vedetään tästä munat naamariin ja lähdetään tästä sitten tähän aamuun liikenteeseen. Niin katsotaan, minkälainen tässä tulee sitten, kun meikäläinen tästä sitten hörppäsee tän naamariin ja ei ajattele mitään muuta, että hörpätään raat kananmunat naamariin ja aletaan tästä viettää tätä aamua mukavasti. Käsi vähän tärisee, mutta antaa sen täristä, niin joo, tätä te ootte oottanut, että tehtäisiin jotain rävähtävämpää videoa, niin ei tässä muuta kuin tästä se sitten tulee, että eli munat naamariin ja antaa mennä vaan, tästä se lähtee. Sinne meni munat naamariin ja ei ollut edes pahan makuinen. Aika hyvä. Moi, sinne meni munat naamariin ja oli se pitkästä aikaa oli hyvää. En oo pitkään aikaan syönyt munaa tollain, että 2 kananmunaa vedetään tollain naamariin. Olipas se hyvää. Sinne meni munat naamariin ja lähdetään sillä liikenteeseen. Ei muuta kuin oikein rauhallista pitkäperjantaita kaikille ja näihin kuviin ja tunnelmiin. Näihin lumisateisiin. Siinä oli teille. Pistäkääs perässä. 2 kananmunaa pieneen kuppiin ja siitä ei kun naamariin ja sillä elimistö toimii. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille, hyvää pääsiäistä. Nyt on syöty munaa naamariin. Näihin kuviin ja tunnelmiin.